Man kan väl säga att Enare är en centralort för Sameland i Finland. Här finns bland annat Sida, ett hus som innehåller samemuseum och utställningar och kurser. Bland annat kan man lära sig om shamantrummor. Och trumman, det var shamanens verktyg. Men när kristendomen bredde ut sig på 1600-talet så då brändes nästan alla trummor. Men det finns de som gör trummor än idag. Elli-Marit Helander kallades för trummornas moder då hon hade sina trummor utställda här på Sida. Och idag ska jag få lära mig hur man gör en trumma. Ja, det är alltså det här man behöver. Här har Elli-Marit förberett en stomme, ett handtag. Och här är skinne. Ja tämä on poronnahka. Joo, tämä on poronnahka. Aika kovan työn takana ilmeisesti, eli kun sulla on se täällä. Joo, sehän on ihan siinä vaiheessa, kun poro luovuttaa nahkan, tai se lahjoittaa minulle sen nahkan. Sehän on raakanahka, eli siinä on karva päällä. Niin. Ja kun karvahan otetaan perinteellisen tavan mukaan mädättämällä pois. För att komma till det här skedet ett hårt arbete som började för 6 månader sedan. Den här trumman som vi gör idag blir ingen shamantrumma utan ett musikinstrument till Elli-Marits dotter Ursula som är känd i Finland som en medlem i musikgruppen Angelit. För när Elli-Marit började göra trummor var det för att döttrarna skulle ha något att spela på. Sitten mä tein rummun, mutta mä tein silloin alussa sillä, että ei mulla ollut näin hieno tää kehikko, vaan siinä oli kuule vanhasta kala-astiasta, vanerisesta kala-astiasta sahattu ton kokoinen niin kuin osa ja sen ympärille pingotettu tää nahka. Mutta se ei ollut kyllä hirveän hyvä juttu. Mutta ne oli kuitenkin niitä muistoja ja siitähän sitten alkoi tää rumpujuttu. No, kun olen puhunut ihmisten kanssa täällä lähellä niin näistä rummuista, mä oon huomannut, että se on hirveän herkkä aihe, niin miksi? No sanotaan, että kristinusko on vähän käännyttänyt niin kuin meidät pois sitten meidän vanhoilta juurilta. Eli saamelaiset on niin kuin, vähän niin kuin aivopesty, että rumpu on jotakin niin kuin pahaa, se on syntiä ja se on vain shamani tekee sillä jotakin pahaa ihmisille tai jotain muuta. Että kyllä minä olen niin kuin saanut sen niin kuin itse sen, että kun minä teen rumpuja, että mä olen noita tai jotain muuta, että mä en kyllä koe itseäni millään tavalla noidaksi. Olen enemmänkin niin kuin saanut henkisesti tästä työstä, mitä mä olen menettänyt. Mihin sä käytät sun oma rumpu? No mä käytän omaa rumpua. Mä oon ollut ohjelmapalveluyrittäjä, mä olen käyttänyt siinä. Mutta mä käytän myöskin ihan niin kuin itseni hyväksi sillä, että sillähän voi rauhoittaa itseänsä, voi rauhoittaa muita ihmisiä, sillä voi hoitaa. Et se on niin monen käyttö. Nu är trumman nästan klar, men innan man kan dekorera den måste den torka ett dygn. Oftast blir dekorationerna symboler från naturen. No, luontohan on minun melkein sanotaan niin kuin koti. Ja yleensähän sitä piirretään siitä, mikä on kaikkein lähinnä. Ja tietenkin kaikki saamelaisuus on mulle tärkeää. Ja sitten myöskin se, mitä on meidän juuret, eli ne vanhat tarinat ja ne vanhat uskomukset on mulle hirveän tärkeitä. Mä piirrän niistä. Mutta tietenkin ainahan ne kuvat tulee semmosia, miten sinä itse käsität ne asiat. Ehkä ne ei ole ollut niin, mutta minä olen niin kuin ymmärtänyt, että nämä asiat on näin. Hei! Terve! Sulla on oma rumpu mukana. Joo, se on vähän tämmönen kärsineempi versio. No tässä kuulet sulle uusi rumpu ihan kohta, niin kuin Elli-Marit saa sitä kuva valmiiksi. Elli-Marit on tehnyt sulle ja Tuunille aina rumpuja. Joo, meillä ei ollut perheellä muistaakseni varaa tai en tiedä mikä siinä oli, että ensiksi ei ollut varaa ostaa mitään rumpuja. Et Mariboinella oli semmoinen afrikkalaisrumpu ja me oltaisiin semmoinen haluttu, mutta sitten meillä ei kai ollut varaa. Ja sitten äiti teki niin. Vanhasta kala-astiasta väänsi. Nyt on tullut CD-levyjä ja no, 2 viimeisintä, joo. Niin.
On tehty Valtari Angelit heavy metalliakin jossain vaiheessa. Ja rumpu on pysynyt aina mukana? Rumpu on pysynyt aina mukana. Äiti on tehnyt aika pitkälle myös meidän esiintymisasut. Ja aluksi ne oli lapinpukuja ja sitten vähitellen semmosia niin sanotusti look-like saamenpukuja. Vähän taidepukuja ja sitten nyt me ollaan keksitty, että periaatteessa me äitihän on perustanut tämän bändin, koska on tehnyt meidän tytötkin. Isä on hiukan tarvittu tietenkin, mutta niin. että pukeutuminen, soittimet ja vielä tytötkin on äiti tehnyt. Mutta se on mun oma design. Ahaa, sä teet myös käsitöitä. Joo, kyllä. Kuinka perinteistä teidän musiikki on? Se on Angelit perinteistä. Ei siis... Ja Angeli on kyllä tällä lähellä. Joo, kyllä. Me tehdään meidänlaista musiikkia. Et en mä voi sanoa, että se olisi täysin perinteistä. Mutta siis kaikkihan on perinteistä. Mä väitän, että Eppu Normaali muutaman 10 vuoden päästä on perinteistä suomalaista musiikkia. Että tietyllä tavalla kaikki on perinteistä sitten jossain vaiheessa. Mutta tietenkin juuret on vahvasti perinteisessä joikaamisessa. Sun uusi rumpu. Joo, mutta ei sitä vielä soittimeksi ole. Sitä pitäisi vähän sisään ajaa, niin kuin monet muutkin autot esimerkiksi pitää sisään. No miltä se kuulostaa? Niin. Vielä on vähän tämmöistä uutuuden kaikua. Tästä tulee rumpu vähitellen meille soittimiksi niin, että me kastellaan tää just vähän ennen keikkaa ja sitten soitetaan siinä keikan aikana ja taas kastellaan, koska se kuivuu, niin sitten tulee taas tämmönen kireä. Mutta aikansa kun tätä hommaa tekee, niin sitten tulee tämmönen kuin tästä rummusta, joka on vielä kyllä jo heikossa kunnossa, mutta pehmeä ja kumeampi, sillä on isompi eko.